Morjens. Joo, kävin kaupassa parissakin. Ja ostanut tässä vähän ruokaa. Viikko olisi tarkoitus näillä pärjätä. Tietenkin aika halvalla on, että katsotaan nyt sitten kohta mitä kaiken kaikkiaan tuli hintaa, mutta tarkoitus on tässä sillä, että tulee päivän kalorit, sitten tarpeeksi proteiinia ja kaikkia vitamiineja. Heki VNS-aineita. Ja niin, mä käyn tässä kuutena päivänä viikossa tänään maanantaina, niin maanantaista lauantaihin käyn salilla samalla kun syöpöttelen. Tein vähän proteiiniakin ekstraa sit sen takia, mutta ei kauheasti. Aloitetaan vaikka proteiinista ekstra kaloreista, niin perusaineksena on tällainen kaurahiutale. Täällä on maksaa semmoset 39 senttiä pussi halpaa ja tässä on energiaa ja proteiinia ja kaikkia muutakin. Sillä tästä tulee niinku se perus kalorit ja muu. Sitten lisäksi kananmunia. Kananmunia semmoset 4 kappaletta päivässä. Sitten lisäksi vielä vehnäjauhoja. Nämä on halpoja. Näistä voi tehdä halvalla leipää. Siinä on vähän ekstra, jos tai vähän korviketta vaihtelua. Kaurapurro. Sitten vitamiineja. Paprikaa punaista. 3 kappaletta. Ja sitten porkkanoita. 2 kiloa. Sitten on kalamaksaöljy kapseleita. 100 kappaletta. Ei mene mitään tarkoitus ottaa yksi päivässä. Siitä on teetä mustaa. Se nyt ei sitten oikeastaan kuulu edes ravintoon, koska siinä nyt ei käsittääkseni juuri mitään ole mulla. No johan sitä jotakin, mutta ei niinkuin. Joo. En sitä ruuaksi laske. Sitten on vielä varmuuden vuoksi poreetappioita, monivitamiini. Tuolla se jos yhden päivässä, niin pitäisi täyttyä kaikkia. Kananmunissa on myös hyvin monipuolisia vitamiineja ja kyennäisaineita. Nekin on senkin takia myös kananmunat. Tämähän on ilman näitä kananmunia lukuun ottamatta aika hyvin niin kasvispainotteinen. Mutta tietenkin nuo kalamaksa. Joo. Kapselit. Joo. No katsellaanpa myöhemmin vähän tarkemmin. Joo. Päivän ensimmäinen sali on käyty. Tein siellä serkerkyykkyä ja penkkiä. Molempia yhden kovan sarjan. Käyn myöhemmin iltapäivällä toiseen kertaan. Siinä on maastavetoja ja pystypunerusta ainakin. No niin, tässä on nyt oikeastaan päivä ensimmäinen ateria. Kaurapuuroa, 1 kananmuna, paprikaa ja 2 porkkana. Ruokajuomana on vettä. En laittanut nyt testiksi tähän kaurapuuroon edes suolaa, eli siis pelkkää vettä, kaurapuuroa, kaurahiutaleita. 650 grammaa. Joo. Eihän tämä nyt mitään herkkua ole, mutta kyllä se alas saa. Joo, katsotaanpa kohta tarkemmin juttuja. Okei. Tässä on nyt vähän tarkemmin näitä ruokia hinnat ensin. Olen laskenut tässä niin kuin, että siinä tässä kaurapuuron kohdalla, että paljonko on niin kuin
hinta per 100 grammaa, kun yksi 500 gramman pussi on 39 senttiä, niin saalle grammalle tuli tuo verran ja sitten on laskettu. Tässä nyt arvio, että 800 grammaa, jos päivässä se olisi. Ehkä noin paljon menee. Mutta sitten no nämä kananmunat ainakin 4 kappaletta päivässä. Sitten mahdollisesti voi vaihtaa tai lisäksi jopa niin kaurapurosiasta vehnäleipää. Se on halpaa. No tuossa on virhe hinnassa, kun se on alle 5 senttiä on 100 grammaa, mutta no, sä tunnet niin tarkka. Ylöspäin arvioitu kuitenkin tämä kokonaishinnat ja muutkin. Niin porkkana oli, kilo oli euron, niin 100 grammaa on 10 senttiä. Sitten paprika. Kilo 3 euroa, joten 100 grammaa on 30 senttiä. Arvioi, että 75 grammaa, jos menisi. Sitten tässä on nämä kala omega 3 kapseli yksi päivässä. Noin 10 senttiä. Monivitamiinikapseli noin 5 senttiä. Tämä nyt on taas arvio. Ja nämä loput tässä, nämä teet, kahvit ja suolat, sokerit on periaatteessa sellaisia, että niitä ei tähän ravinnospuolesta edes tarvis. No ehkä vähän suolaa. Sitä nyt ei näissä kauheasti tule muuten, mutta sokeri ainakin on ihan turha ainoastaan mausteena. Sitä, tämä nyt on yläkantti, mutta eihän ne nyt kalliita ole. Ja sitten nämä tee ja kahvi. No niin. No kuitenkin. Eli päästäisiin jopa yliarvioituna 16 eurolla viikossa. Mitä nyt tässä söin aiemmin tuota kaurapuurua, tuossa jo söin. Ilman mitään mausteita, niin olihan se vähän tökki siinä. Sitä enemmälti syö. Joo, tää on siinä hyvä ainakin suolaa olla. Joo. Sitten katsotaan vähän ravintoarvoja. No on käynyt tässä vaan nämä, mistä enimmäkseen tulee kalorit. No täällä näkyy, että jos nämä kaikki syö 800 grammaa kaurapuuroa, 100 grammaa vehnästä tehty. Vehnäjauhosta tehtyä leipää ja nuo 4 kananmunaa, niin tuli just tuommoiset päälle 3500 kilokaloria, mikä on kyllä aika reilusti jopa tämmöiselle vähän isommallekin ihmiselle, 107 kiloa jopa paino tällä hetkellä. Tuossa näkee rasvaa, hiilihydraattia ja proteiinia. En tiedä. Minun mielestä tässä on jo enemmän kuin tarpeeksi, jos tosiaan nuo kaikki syö, niin enemmän kuin tarpeeksi tätä proteiinia, vaikka salilla käykin ja muuta. Et sitä just sen minusta yli, tai mainitsin, että sitä pitäisi olla joku 2 grammaa jopa per mitä painaa. Mä painan, mutta se on minusta ihan liikaa ainakin. Tää nyt riippuu sitten mitä nämä muut mitä syö, mutta jos on paljon hiilihydraatteja niin ei, ja sitten rasvaakin, niin kaloreita, niin ei sitten tarvi ne niin kauhean paljon. Ja tosiaan näistä on sitten ne
Porkkanasta, paprikasta ja kalaöljy vitamiinikapseleista. Ja sitten kananmunista. Ja niistä ne vitamiinit ja kivennäisaineet, hivenaineet. Kaurapuurossakin on kivennäisaineita vähän muuta, mutta joo, en ole laskenut niitä, mutta periaatteessa tästä monivitamiini poretabletista. Tuossa on väärin kapseli, mutta olokko. Siitäkin ehkä tulee noin. Sitten onhan se hyvä syö ihan oikeita kasviksiakin. Tulee sitten enemmän jotenkin paprikasta niin kuin C-vitamiinia ja vähän muutakin vitamiinia kuin mitä minimirajat. Joo. Saa nyt nähdä sitten, että kuinka paljon oikeasti tulee syötyä. Varmaan tämä kaurapuuro ja leivän määrä ainakin vähän vaihtelee. Joo. Vaan ei kai siinä kummempia. Joo. Päivän reenit tehty. Niistä sen enempää. Viimeinen. Tässä sitä kolmatta ateriaa. Taas kaurapuuroa ja kananmunaa ja paprikaa. Sellaista. Nyt on vähän suolakin tuossa. Menee vähän paremmin alas, mutta jees. Jep, joo. No. Ruuat on syöty ja niin edelleen. Ei nyt tullut niin paljon. Rosiankaan mennytty mitään. Olisin luullut, mutta kai siinä, kai ne tärkeimmät on. Ja siinähän se loppujen lopuksi mulla vaan, että jos reenit kulkee, niin ja niin edelleen. Sitten painoa seuraa. Mutta ei kai siinä kummempi. Kohta yöpuulle. Yes. Joo. Tiistai. Ja mitäs? Salit on käyty, hyvin meni. Ja on syöty taas kaurapuuroja ja niin edelleen. Siihen malliin kuin suunniteltukin ja eilenkin, että joo. Taidankin jättää tämän toistaiseksi tähän, että turha näitä erikseen eri päiville, mitä jos mitään kummempaa ei tapahdu. Sitten lauantaina, kun koko viikon reenit ohi, niin katselee vähän tarkemmin sitä siltä kantilta tätä hommaa, mutta siihen asti ciao.